No niin, hyvää huhtikuista keskiviikkoiltaa kaikille ja tervetuloa tähän Nordean säästäjä-webinaariin. Täällä paikan päällä allekirjoittanut eli Antti Saari, varallisuudenhoidon päästrategia, sitten tohtori Mats Hansson, meidän johtava sijoitusstrategi. Hyvää iltaa. Enemmän sitten tästä pidemmän aikavälin sijoituspuolelta. Ja tämän illan, tai no sanotaan nyt illan epistola, ensin puhutaan vähän, tai siis minä puhun markkinoista, tällaiset niin kuin lyhyen tähtäimen meiningistä, mitä on tapahtunut, mitä talouteen kuuluu ja miten tästä mahdollisesti selvitään, ja sitten Mats vähän myöhemmin tai mun jälkeen siinä sitten säästämisen psykologiasta ja vähän siitä, että miten sijoittajat yleensä käyttäytyy ja miten kannattaisi käyttäytyä, kun markkinat heiluu. Ja sitten näiden jälkeen niin otetaan sitten totta kai kysymyksiä, niitä voi sinne kenttään kirjoitella ja pyrimme parhaamme mukaan niihin vastaamaan. Ja tosiaan markkinakatsauksella lähdetään liikenteeseen otsikkona pää kylmänä myrskyn keskellä. Mäkin saatan ehkä hieman tarpoa sitten sinne Matsin tontille, mutta ei se mitään tärkeitä asioita kannattaa joskus toistaa. Ensimmäinen asia tietenkin, mitä on hyvä katsoa, on se, että mitä markkinoilla on itse asiassa tapahtunut. Vaikka eteenpäin ei pääse peruuttamalla, niin joskus on hyvä kuitenkin myös katsoa sinne peruutuspeiliin. Ja nyt just itse asiassa tässä ennen kuin tätä webinaaria aloiteltiin, niin muistelin tässä, että itse asiassa viime vuonnahan oli se kauppasota, jonka piti romauttaa kaikki markkinat, ja nyt kun tässä katsotaan tuolta viime vuoden huhtikuusta tuota kurssikehitystä, niin aika hankala ostaa mitään kauppasodan jäänteitä enää poimia, että kyllä nämä viimeisimmät koronahuolet on sitten ihan kyllä peittäneet ton kauppasotahälinän alleen. Kun katsotaan vähän tuossa taaksepäin tuota tuottokehitystä, niin tämmöinen globaali hyvin hajautettu salkku niin on itse asiassa tuottanut ihan ok, tai no ei nyt ehkä ok, mutta ei ole kuitenkaan pahasti miinuksella tuonne vuoden takaisin verrattuna. Helsingin pörssi sitten taas on vähän selkeämminkin. Mutta sitten totta kai mietitään, että miten tästä eteenpäin ja tästä eteenpäin nähdään talouden taantuma. Se nyt ei varmaan ole kenellekään enää tässä vaiheessa yllätys, joka on vähäkään uutisia lukenut, että talous on taantumassa, ja itse asiassa nyt eilen just kansainvälinen valuuttarahasto päivitti oman ennusteensa, ja siellä kyllä sitten ollaan ihan selvästi jopa finanssikriisiä rumemmissa luvuissa tänä vuonna. No siinä ei pitäisi olla kenellekään oikeasti mitään hirveän isoa yllätystä, jos miettii sitä, että mitä tässä on tapahtunut, eli taloudet on käsketty pysähtymään. Ja kyllähän siinä tuossa, kun Helsingin pääväyliäkin katselee tänne toimistolle välillä ajellessa, niin aika hiljaista on, että harvoin keskustan läpi pääsee ilman ruuhkaa kulkemaan. Ja yksi tärkeä huomio näissä on myöskin se, että nythän tätä talouskasvuennustetta siis ruuvattiin sieltä tammikuun arviosta 6% alaspäin. Eli tammikuussa odotettiin, että talous kasvaa 3%, nyt odotetaan, että se supistuu 3% tänä vuonna. Toinen tärkeä pointti on se, että ensi vuonna odotetaan ihan hurjaa nousupyrähdystä taas. Tietenkin jossain määrin tämä perustuu toiveisiin, mutta mikäli tästä kriisistä päästään ylös sillä tavalla, että tarpeettomia konkursseja ei synny, niin kyllä ensi vuonna voi aika hyviäkin kasvulukuja nähdä. Se, mitä tämä tarkoittaa tietenkin tulosten kannalta, on se, että tästä vuodesta tulee ruma. Tämä ensimmäinen neljännes, joka nyt on käynnissä, niin me saadaan ihan selviä tulospudotuksia monilta yrityksiltä, ja monilta sitten ei välttämättä niinkään selviä, ja toisella neljänneksellä sitten vielä selvästi rumempia lukuja.
siitä voi hyvin tulla yhtä paha tai jopa pahempi kuin finanssikriisin pahimmista vuosineljänneksistä. Ja nyt kun mä oon tässä synkistellyt oman aikani, niin tietysti se tärkeä juttu tässä on se, että noit pitäisikö markkinoiden välittää. Ja pitäisi, mutta markkinat on oikeastaan välittänyt tästä asiasta jo aika paljon. Eli nyt toi hurja kurssiromahdus Yhdysvalloista tultiin reilu 30% alas sieltä huipuista, ennen kuin sit saatiin riittävä määrä elvytystoimia, jotta vähän saatiin luottamusta palautettua, niin kyllä siinä on hinnoiteltukin aika paljon asioita. Tässä on nyt esimerkkinä otettu vain Yhdysvaltain pörssin osingot ja se, että miten johdannaismarkkinat, tai no käytännössä sanotaan markkinat, niitä hinnoittelee tästä tulevaisuuteen. Ja finanssikriisiä kun katsotaan, niin Yhdysvaltain pörssin osingoissa tai osingoilla kesti semmoinen 4 vuotta palautua sinne vanhoihin huippuihin, kun ne lähti tuosta laskemaan. Ja nyt siis markkinat hinnoittelee, että tässä kestäisi 6 vuotta, eli 2 vuotta pidempään. Ja toinen tärkeä pointti tässä hinnoittelussa on se, että näyttää siltä, että markkinat edelleen ajattelee jotenkin, että tästä tulee selvästi syvempi tästä kriisistä kuin finanssikriisistä. Siis että ei pelkästään tänä vuonna tulee huono vuosi, vaan myös ensi vuonna tulee vielä huonompi vuosi. Ja esimerkiksi finanssikriisissä näin ei käynyt. Ja kyllä mä nyt sanoisin kuitenkin, että vaikka totta kai lyhyellä tähtäimellä mikä tahansa on mahdollista, niin kyllä tässä edelleen on aika paljon heikkoutta hinnoiteltu ja luultavasti enemmän kuin mitä sitten lopulta toteutuu. Se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö lyhyellä tähtäimellä kurssit vois edelleen laskeakin, mutta nyt hyvä muistaa se, että milloin nämä kriisit yleensä kääntyy. Ja nämä kääntyy yleensä silloin, kun kaikki näyttää siltä, että ne voi mennä vaan huonompaan suuntaan. Finanssikriisissä se kurssikäänne tuli silloin, kun maailmantalouden kasvu oli ensimmäistä neljännestä miinuksella vuoden takaisin verrattuna, mutta myöskin silloin, kun se kasvu oli kaikista ruminta tai se miinus oli kaikista synkin. Ja nyt jos ennusteisiin on luottaminen, tietysti tässä tilanteessa ennustaminen on hirveän haastavaa, niin me ollaan aika lähellä sitä globaalia kasvupohjaa siinä mielessä, että nyt varmaan niin kuin näinä päivinä tai viikkoina niin nähdään niitä kaikista rumimpia lukuja, tai näiltä viikoilta sanotaan, että kyllähän tämän huhtikuun luvut varmaan tulee olemaan selvästi rumempia kuin maaliskuun luvut, ja niitähän saadaan sitten vielä toukokuussakin, mutta tämä alkaa olemaan aika lähellä sellaista tilannetta, että vähitellen se käänne ei niin huonoon alkaa myöskin sit talouden puolella näkyä. No sitten se, milloin myöskin merkittävästi väliä tai paljon merkitystä voi sanoa niinkin, on se, että aikaisemmissa kriiseissä niin päättäjät on ollut kohtalaisen hitaita toimimaan. Jos muistellaan vähän finanssikriisiä, siitäkin on jo yli 10 vuotta aikaa, niin silloinhan annettiin yhden merkittävän pankin, Lehman Brothersin, mennä nurin, koska ajateltiin, että ei voida päästää sellaisia tietynlaisia ylilyöntejä niin sanotusti pälkähästä, ja eihän se nyt niin iso pankki ole, että sillä olisi järjestelmälle merkitystä. No, nyt on tietenkin helppo viisastella, mutta historia osoittaa, että olipas. Ja se, mitä tässä on nyt tärkeänä opittu, erityisesti Yhdysvaltain hallinnon ja keskuspankin puolella, on se, että on parempi toimia aikaisemmin ja liian voimakkaasti ja ylilyödä siinä, kun sitten päästään taloutta siihen tilaan, mihin se joutui finanssikriisin jälkimainingeissa. Ja nyt tätä elvytystähän on siis tullut jo globaalisti ihan moninkertaisesti siihen verrattuna, mitä finanssikriisin aikana. Että oikeastaan ainoa, joka ei ole toiminut samalla tavalla, on Kiina, mutta sielläkin niin luottojen määrä on itse asiassa kasvanut aika nopeasti, ja he eivät ehkä haluakaan sit samalla tavalla nostaa tätä koko maailmaa suosta. Tällä kertaa se taitaa olla enemmän Yhdysvaltain vastuulla, mutta kyllä siellä tehdään myöskin aika paljon sellaisia toimia, mitä ei ole ikinä aikaisemmin nähty ihan Yhdysvaltain keskuspankin elvytystoimista alkaen, ja totta kai se finanssipoliittinen elvytys on myöskin ihan tosi mittava. Ja tämä kaikki
hurja elvytys tietenkin johtaa siihen, että markkinoilla on parempi mahdollisuus palautua tästä nopeammin kuin esimerkiksi finanssikriisin yhteydessä. Eli vaikka näitä voi ja pitääkin jossain määrin verrata toisiinsa, niin aina pitää muistaa se, että näissä on myös merkittäviä eroavaisuuksia. Ja tämä on nyt yksi sellainen ihan oleellinen asia, mikä vaikuttaa sekä siihen, että miten nopeasti tästä talous palautuu, että sitten myöskin siihen, että miten nopeasti markkinat palautuu. Ja nyt tärkeänä, niin varsinkin nyt nämä keskuspankkien toimet ja kyllä jossain määrin myöskin hallitusten toimet, niin poistaa nimenomaan sitä riskiä, että niitä tarpeettomia konkursseja syntyy. Näinhän jopa meidän hallituksen suulla on sanottu, että ei haluta päästää yhtään ylimääräistä yritystä konkurssiin. Ja se kyllä pitää huolen siitä, että sitten kun tämän pandemian toiselle puolelle päästään aikanaan, niin myöskin ne kasvun edellytykset on paljon paremmat. Sitten on myöskin tähän epävarmuuteen, kurssiheiluntaan ja muuhun liittyen, niin pitää muistaa aina se, että sijoittajan ei kannata ottaa siitä epävarmuudesta vaan sitä toista puolta, eli sitä puolta, kun ne kurssit laskee, vaan just siinä kohtaa, kun ne kurssit tulee alaspäin, niin siinä kohtaa myöskin sit sijoittajan tuotto-odotus paranee, eli se saatava korvaus sille sijoitukselle, tai ainakin odotettavissa oleva korvaus sille sijoitukselle. Tässä näitä nyt on mitattu tällaisella riskilisällä, eli kuinka paljon tämmöisen valtionlainakoron yli osakkeet voisi mahdollisesti tuottaa ja sitten riskiyrityslainat. Ja tässä nyt näitä tuottotasoja tai näitä katellessa, niin tuolla eurokriisin aikaan oltiin karkeasti samoilla tasoilla, missä nyt käytiin, ja sitten riskiyrityslainojen osalta oltiin pikkusen matalammalla tai about samalla tasolla kuin nyt, niin tuossa 2015-16, kun Kiinan asiat tai Kiinan kasvu huoletti ja öljymarkkinoilla oli merkittävä kriisi. Mutta tällaisia tilanteita, missä nämä riskilisät olisi näinkin koholla, niin ei näitä ihan hirveän usein historiassa tai niinku rahoitusmarkkinoilla tule. Ja tämä on kuitenkin viime kädessä sijoittaminen tai sijoittamisesta saatava tuotto on korvaus siitä, että kantaa jotain riskiä. Silloin kun sitä riskiä on tarjolla, niin pitkäjänteisen sijoittajan yleensä kannattaa ennemmin ottaa sitä, kun lähtee sitä pakoon. Ja sitten pitää muistaa se, että eihän sijoittaminen ole tai ei sen pitäisi olla sellaista muutaman kuukauden tähtäimellä tehtävää toimintaa. Et tietysti mielessä, jos niille rahoille on välitön tarve, niin niitähän kannattaa silloin realisoida sieltä markkinoilta jollain suunnitelmalla hyvissä ajoin. Mutta sitten taas, jos ei ole välitön tarvetta, niin sitten kannattaa miettiä se, että osaanko minä lähteä sinne markkinoille mukaan oikeaan aikaan. Kuka olisi osannut nyt tässä tilanteessa sitten sanoa 23. päivä maaliskuuta, että tämä on se oikea aika. Voi oikeastaan lopettaa tähän. Saattaa olla, että vähän samoja aiheita sivutaan tuossa matsin puheessa, mutta kysymykset tosiaan sitten tämän jälkeen. Mats, ole hyvä. Kiitos Antti, se oli tosiaankin hyvä johdanto tähän mun aiheeseen, johon jo päästiin niin kuin pikkuhiljaa sisään katsotaan vähän sitä, että mitä sijoittajan päässä tapahtuu, mitä sijoittaja tuntee, kun näin käy markkinoilla. Ja me voitaisiin ensin pikkasen vertailla tätä tämänhetkistä laskua muihin tämmöisiin aika niin kuin rankkoihin osakemarkkinoiden laskuihin. Nythän me ollaan tästä pikkasen tultu ylös, mutta tämä pieni graafin tynkä, mikä sojottaa melkein suoraan alaspäin, ja missä lukee se -30%, on siis niin kuin tämä kurssilasku, missä me nyt ollaan. Meillä on taas niin kuin sieltä tultu pikkasen ylöspäin, mutta tämä vaan näyttää sen, että tämä lasku, missä me nyt ollaan, niin se on ollut ennätys nopea. Ja toinen on myöskin se, että tämä laskun syy on tullut jostain muualta kuin mistä se ennen yleensä on tullut. Ei ole finanssikriisiä, ei ole IT-kuplaa, ei ole mitään niin kuin sellaista, vaan kyseessä on joku niin kuin aivan muu niin kuin syy. Ja se tekee tämänkin tavallaan laskun
seurauksen ja keston ehkä entistäkin vaikeammin arvioida, että miten kauan se kestää, miten syvä siitä tulee ja miten sitä tulee niin kuin päättymään. Ja se, mikä tässä varmasti myös vaikuttaa sijoittajien mielenalaan ja miten he tätä miettii, on se, että samalla aikaa tämä on myös muuttanut meidän arkielämää hyvin, hyvin paljon. Ja se tekee sen, että tässä on aika paljon niin kuin muuttunut, ja se varmaan sitten saa mielen vähän pyörällä, ja kaikki tämä uutisvirta, missä me ollaan tällä hetkellä, hän koskee melkein vaan sitä, että miten tämä niin kuin virus käyttäytyy. Ja silloin voi olla joskus hieman vaikea pitää pää kylmänä, miettiä sitä, että mitä se oikeasti kannattaa tehdä, mitä tässä tapahtuu, ja hieman syvällisemmin miettiä ja yrittää jättää nämä tunteet pintaan. Mutta jos tulee tämmöinen reipas kurssilasku, niin mitä yleensä siellä pään sisällä sitten tapahtuu? Aika yleistä on se, että tappio tunnetaan, tai se tunne, mikä tulee tappiosta, on jopa noin 2 kertaa voimakkaampi kuin voitto. Eli jos joku voitto tuntuu hauskalta, se, että voittaa sijoituksesta saa tuottaa, se tuntuu hauskalta, se on kivaa, niin tappio ei ole vaan paha juttu, se on erittäin paha juttu. Ja tämä tekee yleensä sen, että sijoittajat yleensä reagoi voimakkaammin laskuihin kuin samansuuruisiin niin kuin voittoihin. Eli tappio nostaa aina sen tunteen niin kuin pintaan, eli on niin kuin menettänyt rahaa. Ja se, mistä Antti tässä pikkasen puhuu, on se, että sitten kun tämä tappio tulee päälle ja kurssit on laskenut, jäädään vähän miettimään, niin sitten totta kai ruvetaan huolestumaan, ja siihen totta kai on niin kuin syytäkin. Antti kävi tässä pikkasen läpi sitä, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut. Mutta vaarana on sitten vaan se, että me jäädään siihen niinku huolestuneisuuden mielentilaan, ja sitten ei ikinä oikein uskalleta taas sijoittaa. Ja se on myös niinku virhe siinä mielessä, että yleensä niinku kaivataan sitä, että mitä jos niinku asiat olisi niin kuin ne on joskus ollut. Ehkä niinku vuoden vaihteessa kaikki näytti tosi hyvältä ja oli totta kai aina pieniä riskejä, mutta ei mitään niin suurta kuin nyt. Ja sellaista täydellistä ajankohtaa niin kuin yleensä ei ikinä tule, mutta me tullaan pikkasen palaamaan siihen. Eli me jäädään tai saatamme jäädä odottamaan sellaista täydellistä ostohetkeä, kunnes me emme näe enää mitään riskejä. Ja semmoista markkinatilanteen yleensä ei kerta kaikkiaan ole. Ja neljäs asia on luultavasti se, että me ehkä tehdään sijoituspäätöksen hieman liian nopeasti, joka tulee siitä, että me otetaan huomioon ne asiat, mitkä me helposti ja hyvin äkkiä pystytään ymmärtämään. Ja se uutistulva, mikä meille nyt tulee vastaan, niin se on aika yksitoikkoista. Se kertoo siitä, että miten tämä koronavirus vaikuttaa meidän elämään. Ja silloin ehkä myös kannattaisi vähän miettiä sitä, että niin kuin Antti tässä vähän avasi, että no, mitä sitten? Mitä tämmöisestä laskusta yleensä on toivottu, mitä on tapahtunut, miten se maailma kuitenkin sitten jatkaa pyörimistään ja miten tästä taas sitten mennään eteenpäin. Ja se johtaa sitten helposti tähän viidenteen juttuun tässä on se, että pitää muistaa se, että miten niin sijoitusmarkkinat toimii. Ja ne toimii nytkin niin kuin ne pitäisi toimia. Meillä on paljon riskejä tällä hetkellä, mikä tarkoittaa sitä, että se on juuri se syy, miksi osakemarkkina on tullut aika paljon alas. Ja saattaa tuntua vähän nurin kuriselta, että riskit ovat nimenomaan se, joka saa sen salkun tuottamaan. Ja Antti sanotaan jo aika hyvin. Ja kun sijoittajat miettii sitä, että mitä vaikka osakkeesta kannattaisi maksaa, niin he miettii totta kai sitä, että mitä tämä voisi tuottaa, miten osakkeen kurssi voisi nousta, miten paljon voittoa se voi tehdä. Ja saman aikaan he miettii sitä, että mitä riskejä, mitä uhkia tälle on.
mikä voi tehdä sen, että tuottaa sitä saakkaan. Joten joka hetkellä markkinat ja sijoittajat puntaroi sitä, että tuotto vastaan riski. Ja jos me ollaan siinä tilanteessa, missä me ehkä oltiin tuossa vuodenvaihteessa tai myös syksyllä, on se, että riskit oli luultavasti pienemmät kuin mitä ne on niin kuin tällä hetkellä, mikä tarkoittaa sitä, että osakekurssit oli aika korkealla, eli sijoittajat on valmiit maksamaan aika paljon osakkeista. Nyt meillä on tullut uusia ja toisenlaisia riskejä, eli meillä on tällä hetkellä siinä mielessä erilainen markkina, että meillä on uusia riskejä, ne on luultavasti suurempia ainakin tällä hetkellä kuin mitä ne oli vuodenvaihteessa, ja markkina ottaa tämän huomioon, ja nämä uudet riskit saa sitten osakkeiden hinnat painumaan niin kuin alaspäin. Eli sijoittajat miettii sitä, että riskienkin jälkeen, niin jos sijoitan osakkeisiin, niin niistä pitää saada tuottoa. Eli paljon riskejä tarkoittaa myös sitä, että samalla aikaan syntyy myös paljon tuottomahdollisuuksia. Ja se on se markkina, missä me ollaan niin kuin tällä hetkellä. Ja se on nimenomaan sellainen markkina, että mehän emme tiedä, jos tämä lasku vielä jatkuu. Voi olla, että tästä mennään alaspäin sitä mukaan, kun me saadaan uusia uutisia, niin ne voi olla vieläkin huonompia. Mutta jossain vaiheessa ne kääntyy sitten kuitenkin parempaan päin. Milloin tämä tapahtuu, sitä me emme tiedä, miten pitkä tämä on, niin sitähän ei pysty niinku tietämään. Mutta niinku tällä hetkellä markkinatilannehan on sellainen, että se tällä hetkellä se antaa meille aika paljon tuottomahdollisuuksia. Ja markkina ei ole ikinä palkinnut ketään siitä, että vaan istuu ja niinku odottaa ja ei tee mitään, vaan siellä pitää olla ja siinä pitää niinku sijoittaa. Ja silloin kun vielä kerran niin riskit on suuret, niin se tekee myös sen, että myös niitä tuottomahdollisuuksia on paljon. Mutta taas kerran niin me emme vielä tiedä, että mihin suuntaan me mennään tässä lähiaikoina. Ainoassa, minkä me tiedetään, on se, että jossain vaiheessa taas osakekurssit taas kääntyy sitten ylöspäin. Ja niin kuin se laskukin tuli yhtäkkiä ja ilmoittamatta, ihan noin vaan, hyvin äkkiä, globaalilta osakemarkkinoilta meni vähintäänkin 30% hävis, niin aika tavallista on myös se, että se tuotto tai se nousukin tulee yhtäkkiä ja niin kuin ilmoittamatta. Ja on hyvin vaikea niin kuin tietää, että milloin se tulee, ja tuottoon ei tule semmoista samaa tahtia koko ajan, se ei tule 5, 6 tai 7 prosentin vuositahtia, vaan se tulee sitten, kun se on niin kuin, tullakseen. Tämä tarkoittaa sitä, että silloin niin kuin sijoittaja on kuitenkin viisasta niin kuin koko ajan tavallaan niin olla niin kuin sijoitettuna, eli se saakku pitää olla kunnossa koko ajan. Se, että yrittää tavallaan niin kuin sitä markkaa niin kuin ajoittaa, myydä, ostaa oikean ajankohtaan, niin se yleensä epäonnistuu enemmän kuin se sitten menee oikein. Mutta siihen palataan niin kuin vielä. Tämä kuva vaan näyttää sen, että miten me viimeiset noin 20 vuotta, niin mitä osakemarkkinoiden tuotto olisi ollut, jos markkinoilla oltaisiin pysytty koko ajan ja jos olisi ollut poissa vain 10 parhainta tuottopäivää, siis vain 10 päivää, ja meillä on tässä 20 vuotta, niin se tuottoero on melkoisen iso. Eli vain 12%, jos menettää 10 parhainta päivää, jos on koko ajan sijoitettuna, niin meillä olisi ollut 109% tuottoa. Ja se, mikä yleensä palkitsee parhaiten, mikä on ainakin mun mielestä paras niin kuin tuottotakuu pitkällä jänteellä, on se, että meillä on joku suunnitelma, ja suunnitelma on se, että me ollaan mietitty sitä, että millaisella sijoitussalkulla me halutaan sijoittaa pitkäjänteisesti, ja pidetään siitä melko hyvin kiinni, ja me ollaan pitkäjänteisiä, mikä siis niin kuin tarkoittaa sitä, että sitä ei kannata ajoittaa, eli myydä pois, tai ostaa, tai myydä, varsinkaan ei niin kuin tunteen vallassa. Taas kerran, niin se on valitettavasti nähty, että
se yleensä toimii aika huonosti. Markkina on hirveän vaikea lyhyellä tähtäimellä yrittää niin kuin arvioida, että mihin suuntaan se menee. Aina mitä me tiedetään on se, että pitkällä aikavälillä ennemmin tai myöhemmin se markkina taas nousee. Eli hyvin hajotettu salkku. Ja myöskin kun markkinat laskee, niin yritetään pitää kiinni sitä salkun omaisuuslajijakaumasta. Eli jos tähtäimessä on vaikka se, että me pidetään siitä, että salkku, missä on 50% osakkeita ja 50% korkosijoituksia, jos se on meidän riskille hyvä salkku, niin yritetään pitää siitä kiinni. Eli kun markkinat laskee, niin silloin yleensä osakkeiden osuus laskee siinä salkussa ja silloin voi pikkuhiljaa ostaa enemmän. Ja tämä tarkoittaa sitä, että sitten kun se pohja tulee, niin se salkku on ikään kuin valmiina siihen niin kuin seuraavaan nousuun sillä riskillä, mitä sijoittaja itse on päättänyt. Tämä niin kuin sopii hänen sijoittamiselleen. Ja tässä on vielä pari esimerkkejä siitä, että miten tällainen sanotaan väärin ajatettu osto tai myynti voi sitten tehdä sen, että menettää tuoton vuosiksi. Tässä on 4 eri käyrää. Ensiksi mulla on tämä tumma sininen käyrä, on tämä edellinen esimerkki, missä meillä on salkku, missä on 50% osakkeita ja 50% korkoa. Ja siitä pitää vaan kiinni koko ajan. Sitten meillä on hieman vaaleammalla sinisellä, eli se, joka sitten on ihan niin kuin viime aikoina noussut kaikkein parhaiten, on sitten puhdas, hyvin hajotettu osakesalkku. Sitten tässä on kaksi käyrää, mitkä jää näistä kahdesta aika selvästi, ja se on tämmöinen myy kaikki -strategia, eli sekä tällainen puhdas osakesalkku että tällainen 50-50 salkku, niin sijoittaja tekee niin, että silloin kun globaalit osakemarkkinat on laskenut 30%, sitten sijoittaja päättää, että tämä riittää, hän myy pois kaiken, ja hän jää sitten sijoittamatta. Sitten hän ostaa tämän saman salkkunsa taas silloin, kun osakemarkkinat taas on noussut sen saman 30%. Eli sitten vasta hän tuntee, että nyt ei ole enää riskejä, nyt voi taas niin kuin sijoittaa. Ja se tekee sen, että silloin jää siitä hyvästä noususta paitsi. Ja silloin jäädään heti niin kuin jälkeen tavallaan. Ja sekä puhtaalla osakesalkulla että sitten tämmöisellä 50-50 salkulla, niin lopputulos olisi ollut huomattavasti huonompi kuin se, että olisi vaan niin kuin pidetty siitä kiinni ja menty sen niin kuin kriisin läpi, vaikka sillä oltaisiin jonkun aikaa käyty vieläkin syvemmällä kuin se -30%, mutta kuitenkin sitten, niin silloin se salkku olisi ollut taas sitten valmiina siihen seuraavaan nousuun. Kiitos, tässä oli mun osuus ja sitten jatketaan kysymyksillä. No sitten ilmeisesti ensimmäinen asiakysymys, jos nyt oikein ymmärrän, niin miten USA:n elvytys ja osakkeiden ostaminen muuttaa tilannetta, laimentaako osakkeen arvoa? No, riippuu toki siitä, että mikä se malli on, mutta totta kai esimerkiksi nyt näissä lentoyhtiöissä Yhdysvalloissa, niin mun ymmärrys on se, että siellä tosiaan annetaan tukea sitten osuuksia vastaan, ja totta kai se laimentaa sitten niiden muiden omistajien arvoa. Toisaalta voidaan sanoa, että mitä niille lentoyhtiöille sitten kävisi tilanteessa, jos sitä tukea ei saataisi, niin se voisi ehkä olla vielä sitten ikävämpi. Sitten kysytään euriboreista ja asuntolainakoroista. Nythän viime aikoina nämä euriborit on ollut jonkun asteisessa nosteessa lähinnä tai jossain määrin just nimenomaan näiden riskien nousun takia, että korothan on yleisesti ollut ennemminkin laskussa, tällaiset lyhyet korot kuin nousussa, mutta tosiaan pankkien välisillä markkinoilla on nyt ollut lyhyellä aikavälillä jonkunnäköistä nousua, mutta kyllä mä sanoisin, että pidemmällä tähtäimellä niin ei nyt ainakaan vielä kannata odottaa ihan hurjaa korkojen nousua, mutta on myös huomioitava se, että kun
kun tämä kaikki elvytys, mitä tuonne on nyt puskettu, niin vähitellen alkaa sitten valua sinne talouteen ja sillä alkaa olla niitä vaikutuksia, mitä sillä pitäisi olla, niin kyllä myöskin korkojen pitäisi ennen pitkää lähteä vähän noususuuntaan ennemmin kuin jatkaa laskuaan. Että kyllä tässä varmaan jossain vaiheessa nähdään, voidaan nähdä jopa euroalueella sellainen kummallinen päivä, että korot on plussalla. Mutta ei nyt kannata ehkä hengitystä pidättää sitä odotellessa. Mä melkein tähän, miten näette mahdollisuuden sille, että USA-markkina putoaa vielä toisen kerran. Mä oon aika monessa yhteydessä sanonut, että se on suurin piirtein 50-50. Ehkä vähän parempi todennäköisyys, mutta vaan hyvin, hyvin vähän parempi todennäköisyys sille, että ei tule tällaista merkittävää uutta rytinää. Yleensä nämä markkinalaskut menee sillä tavalla, että mennään toisenkin kerran alaspäin, mutta koska tämä on ollut hyvin poikkeuksellinen tämän nopeutensa takia ja sitten sen takia, että miten nopeasti myöskin hallitukset ja keskuspankit on tarttunut toimeen, niin mä pidän kuitenkin hieman todennäköisempänä sitä, että tässä ei enää vastaavaa rytinää nähdä tai ainakaan, että uusia pohjia ei sitten tehdä. Mutta se on tosiaan, tämä ei ole sellainen, minkä perusteella kannattaa miettiä nyt sitä koko oman varallisuutensa sijoittamista. Et Antti Saari sanoi, että on vähän todennäköisempää, että ei tule uutta merkittävämpää rytinää. Että kyllä siinä enemmän kannattaa miettiä se, että mikä se oman sijoittamisen aikajänne oikeasti on. Että jos niitä rahoja nyt ei välittömästi tarvitse, niin kyllä näilläkin tasoilla edelleen on ihan hyviä pitkän tähtäimen ostomahdollisuuksia, mutta sitten siinä täytyy tosiaan olla valmis myös kantamaan se lyhyen tähtäimen kurssiheilunta. Ja kyllä se nyt vaan tässä tilanteessa nyt tulee pysymään korkeana, ettei siitä oikein pääse mihinkään. No sitten kysytään USA:n päätöksestä lopettaa Maailman terveysjärjestön rahoitus. No he nyt jäädytti sen. Markkinavaikutuksista vähän hankala sanoa, ehkä tällaisessa epidemia- tai pandemiatilanteessa niin ei nyt tunnu ihan kaikista älykkäimmältä ratkaisulta ainakaan tämän tilanteen ratkaisemiseksi, mutta on myös hyvä muistaa, että kyllähän meillä on yksityisellä sektorilla aika paljon toimijoita, jotka sitten tekee kaikkensa ihan tuoton tavoittelu mielessä tämän nykytilanteen ratkaisemiseksi, että enemmän tällainen kansainvälinen kattojärjestö pystyy sit auttamaan asioiden koordinoinnissa ja tiedon jakamisessa. En jaksa uskoa, että tuolla on ihan mittavaa markkinavaikutusta, mutta kyllähän se nyt kieltämättä vähän hassulta tuntuu muuten. Sitten kysytään tästä koronan aiheuttamasta digiloikasta, miten se vaikuttaa mahdollisesti lisää tulevaisuudessakin sitten tällaisten digitaalisten palvelujen kysyntää siitä, mitä ollaan aikaisemmin arvioitu. Toinen tärkeä juttu, mitä se tekee, on jo itse asiassa jossain määrin näkyvissä, eli jotkut tällaiset puolijohteita valmistavat yhtiöt, niin niiden tulokset jossain määrin on ollut nosteessa just nimenomaan tämän takia, kun yhtäkkiä palvelinkapasiteettia ja muuta on jouduttu nostamaan ihan mittavasti. Mutta se on tosiaan ehkä jossain määrin sitten ohimenevää se. Ja sanotaan, että tulospuolella niin meillä on kyllä enemmän huolenaiheita kuin tällaisia myönteisiä tarinoita. Osinkopolitiikka ja maksukyky vuonna 2021, niin jännittäväksi nämä jää. Euroopassa tapana on enemmän maksaa toteutuneen tuloksen perusteella, ja kyllä tämä valitettavasti tämä kuluva vuosi niin on aika pimeä tai hämärän peitossa siltä osin, eli kyllä tässä varmasti osingot tulee laskemaan, se on ehkä aika helppo sanoa tässä vaiheessa, erityisesti Euroopassa, mutta myös Yhdysvalloissa on jo ilmoitettu osinkojen laskuista, mutta pidemmällä tähtäimellä, niin kyllä ne sieltä alkaa sitten vähitellen kipumaan ylöspäin. Nyt jos katsoo ennusteita sekä talouskasvusta että itse asiassa tuloskasvusta, niin vaikka tälle vuodelle nyt ennustetaan ehkä hieman turhan myönteistä tuloskasvua vielä, kun analyytikkojen arvioita katsoo, niin ensi vuodella on sitten kuitenkin jo aika mittava
nousupyrähdys, ja niin kuin mä näytin siitä talousennusteestakin, niin kyllä IMFkin odottaa aika selvästi sitten tavallista nopeampaa kasvua ensi vuodelle. Eli sitä kautta niin kyllä noista voi tulla yllättävänkin nopeasti itse asiassa, niin voidaan päästä ihan kohtalaisille tasoille. Korkosijoitusten tuotosta vähän riippuu siitä, että kuinka paljon riskiä on halukas ottamaan, että ne kaikista vähäriskisimmät, esimerkiksi euroalueen valtionlainat, niiden korothan on edelleen miinuksella. Ne totta kai silti tuottaa lyhyellä tähtäimellä, jos markkinat rytisee jälleen, eli kun osakekurssit laskee, niin korot laskee, ja sieltä sit saa sit jonkunnäköistä hinnan nousua sieltä korkosijoituksista, mutta pidemmällä tähtäimellä niin niiden valtionlainojen tehtävä siellä salkussa on kyllä lähinnä tasapainottaa sitä menoa näillä korkotasoilla. Sitten taas riskiyrityslainat kehittyvät korkomarkkinat, aika houkuttelevia korkotasoja. Toki siellä joutuu sielläkin kantamaan sit ihan eri lailla riskiä kuin vaikkapa valtionlainamarkkinoilla. Ja kyllähän meillä on itse asiassa Euroopassakin tai euroalueella sellaisia valtioita, joiden korkopapereista saa ihan kohtalaista, tai sanotaan, että ainakin plusmerkkistä korkoa. No tuohon mä vastasinkin, kumpi on todennäköisempää, nousun jatkuminen vai lisäpudotus. Pikkusen todennäköisempänä pidän itse sitä nousun jatkumista, mutta ei tarkoita sitä, etteikö tässä nyt voitaisiin saada ihan hyviä rytinäpäiviä, varsinkin tässä tuloskauden keskellä, kun tosiaan epävarmuus tästä hetkestä ja tulevasta on ihan mittavaa, niin se voi olla, että tässä nyt saadaan ainakin tämmöinen tuloskauden mittainen tauko tuohon kurssinousuun, jos ei sitten muuta. Öljymarkkina on ehtinyt vaikuttaa osakkeisiin jo aika kovasti, mutta kyllä se voi painua sitten tai painaa osakkeita jatkossakin, jos öljyn hinta tuosta vielä kovaa kyytiä laskee. Et nythän tässä on parhaamme yritetty ainakin OPEKin tai öljyntuottajamaiden puolelta, mutta kyllä se varmaan isompi liike tulee sitten siinä vaiheessa, kun maat alkaa oikeasti vähitellen käynnistyä tai taloudet alkaa vähitellen käynnistyä, ja sitähän tässä nyt toivotaan, että saataisiin se kysyntäpuoli kuntoon. Osakesijoitusten ja metsäsijoitusten eroista ehkä hieman haastava sanoa. Metsä on vähän semmoinen hankalasti arvostettava, että sille saa niin kuin silloin suurin piirtein sille metsätilalle arvon, kun sitten kutsuu jonkun sitä arvioimaan, ja se totta kai niin kuin hankaloittaa näiden tuottojen arvioimista huomattavasti, mutta onhan metsä huomattavasti vakaampi ja samasta syystä myös sitten pienempää tuottoa. Aasian markkina näyttää ihan okolta, ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin oikeastaan, että ei mitään ihmeempää sillä puolella. En lähtisi ottaa välttämättä hirveästi tällaista markkinakohtaista riskiä tässä tilanteessa. Onko merkkejä uudesta laskusta? No, me ollaan vähän just siinä samassa tai siinä, mistä tuossa aikaisemminkin puhuttiin, että voi olla, että tuloilla mä ehkä ennemmin ajattelisin tämän niin, että tässä nyt pidetään tällaista tuloskausibreikkiä toistaiseksi ja katsotaan sitten sen jälkeen, että mihin ollaan menossa. Osakelainauksesta, no sehän siis nyt tietysti suomen kieli on siitä hauskaa, että lainaus voi tarkoittaa niin kuin kahden suuntaista toimintaa, mutta jos nyt ei lyhyeksi myynnistä puhuta, vaan siitä, että lainaisi itse niitä hallussaan olevia osakkeita jollekin, joka haluaa sitten niitä lyhyeksi myydä, niin jos siitä vastapuoliriskistä pystyy huolehtimaan, niin sehän on yleensä ihan kannattava tämmöinen salkun tuoton kasvattaja, mutta siinä täytyy tosiaan olla hyvin tarkkana sit sen kanssa, että miten se vastapuoliriski menee, ettei siinä jää sitten tappiolle sen takia. Mikä toimiala toipuu osakkeessa nopeammin, vähän riippuu siitä, että miten tämän asian haluaa nähdä. Et luultavasti se kovin nousu nähdään siellä, mitä on lyöty kaikista koviten, eli varmaan energia- ja matkailu
sitten jossain vaiheessa, mutta aikaisemmin luultavasti tulee kyllä sitten tämmöiset teknologiayhtiöt ja muut tällaiset, jotka ei sitten kyllä kärsikään välttämättä yhtä paljon. Asuntojen hintakehitys, tästä nyt on jonkun verran puhuttu, että kyllä täällä, tällainen talouskurimus niin kurittaa myöskin asuntomarkkinoita, eli lyhyellä tähtäimellä varmasti voi olla jonkunnäköistä haastetta, mutta en mä nyt välttämättä mitään ihan romahdusta olisi ennustelemassa. Miten rahastot suhtautuu? Siis riippuu totta kai siitä, että mikä rahasto on kyseessä, mutta yleensähän tämmöinen hajautetumpi ratkaisu niin heiluu sit vähemmän kuin yksittäiset osakkeet ja muuta, että jos tässä nyt siihen viitataan. Lyhyen koron rahastoihin, ei, no niistä nyt ei varmaan saa hirveästi tuottoja kyllä tällä hetkellä, että siellähän tosiaan korot on pikku miinuksilla. Sentimentin rooli tässä, siis tämän asian voi nähdä monella tavalla, että kun kurssit laskee, niin siinä nousee yleensä tällaisessa tilanteessa pelot tai huolet siitä, että esimerkiksi yrityksiä menee mittavassa määrin konkurssiin, jolloin se tulosten elpyminen myöskään ei tule olemaan samanlaista kuin mitä on aikaisemmin ajateltu. Ja nimenomaan näiden huolien kasvu näkyy siinä riskilisässä, että tavallaan jossain määrin joo, tämmöinen pitkään jatkunut kova kurssinousu, niin, ja myöskin sitten tämä arvostuksen nousu viime vuosien aikana, niin altisti kyllä markkinat tällaiselle vähän isommalle laskulle. Siitähän me puhuttiinkin jo tuossa vähän, onnistuttiin jopa vähän ennen tätä mainitsemaan, mutta kyllähän totta kai sijoittajien kasvaneet huolet on sitten se, mikä painaa sitä laskua enemmän tai niin kuin syvemmälle. USA:n high yieldistä puhutaan, no me nyt just nostettiin ne ylipainoon tässä tällä päivämäärällä, että kyllä me nyt pidetään niitä ihan houkuttelevina sijoituskohteena, mutta ei ole semmoinen markkina tai omaisuuslaji, jonne nyt kannattaa ihan kaikkiin tai koko sijoitusvarallisuutta pistää, eli kyllä kannattaa olla hyvin tarkkana sen salkuhajautuksen kanssa tässä tilanteessa erityisesti, ja tietysti muutenkin, että kun, jos näitä tällaisia pieniä lisämausteet sinne salkkuun haluaa tehdä, niin niiden kannattaa tosiaan olla suhteellisen pieniä suhteessa siihen salkun kokoon. Mutta nyt se korkotaso siellä on jo kyllä sellainen, että vaikka niitä luottovastuutapahtumia tulisi ihan merkittävästikin, siis puhutaan luokkaa 10% tänä vuonna, niin kyllä siellä pidemmällä tähtäimellä alkaa olla jo ihan houkuttelevia tuottomahdollisuuksia. Onko markkina hinnoitellut yrityksille todellisuudessa aiheutuvat vahingot, on hinnoitellut enemmänkin, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö se voisi hinnoitella vielä enemmän. Viimeaikainen, no niin kuin tuossa oikeastaan tämä aika hyvin summeeraa tuon mun esityksen, eli kyllähän tämä nousu perustuu merkittävissä määrin sitten sille, että hallitukset ja keskuspankit tuli tukeen tai avuksi ja käytännössä vähensi siis niitä riskejä, mitä markkinat sinne oli hinnoitellut, erityisesti näitä konkurssihuolia ja siitä seuraavaa talouden pidempiaikaista hidastumista. Yhtiökohtaisia eroja on aina hirveästi, eli jotkut suomalaiset osakkeet on laskenut kovaa ja jotkut ei ole sitten juuri ollenkaan, jotkut on jopa saattanut nousta tässä vähän pidemmällä jänteellä. Lääkeyhtiöt on semmoinen toimiala, mikä on hyötynyt tästä kriisistä ihan kaikista eniten varmaankin, ja tietysti jossain määrin sitten myös tämmöiset globaalit teknologiayhtiöt. Jos me puhutaan tästä globaalin elvytyksen mittakaavasta, niin sanotaan, että olisikohan, en mä tiedä, Yhdysvalloissa on vähän reilu 2000 miljardia tällä hetkellä, ja se nyt ei ole edes puolia tästä koko globaalista summasta, että kyllä sitä älyttömästi on, ja tosiaan enemmän kuin sitten aikaisemmin. Voimakas elvytys voi johtaa kovaan inflaatioon, mutta se ei välttämättä sitä tee, eli siinä vaaditaan sitten totta kai se, että kysyntä kasvaa, tarjontaa
rivakammin, sillä saadaan inflaatiota aikaan, muuten sitä varsinaisesti ei saada aikaan. Eli jos ei synny mitään tällaisia tarjontahäiriöitä tai niin kuin selvää ylikysyntätilannetta, niin ei sitä inflaatiota välttämättä sitten määränsä enempää myöskään tule. Nykymaailma on siinä mielessä huomattavasti erilainen kuin tämä, missä joskus kymmeniä vuosia sitten ollaan eletty, että näitä hyödykkeitä, jotka sitä inflaatiota on aikanaan aiheuttanut, niin niitä ei sitten kuluteta ehkä ihan samoissa määrin kuin silloin joskus aikaisemmin suhteessa. Toinen korona-aalto voisi totta kai, tai siis totta kai heikentäisi markkinoita, painausmarkkinoita, mutta ei välttämättä yhtä paljon kuin mitä tässä nyt on nähty. Et se ensishokki on jo koettu, ja luultavasti siinä vaiheessa, kun se toinen aalto mahdollisesti tulee, niin ollaan myöskin paljon pidemmällä sitten näiden ratkaisujen ja tämän taudin torjunnan kanssa. Kysytään hallitusten tuesta ja jatkuuko taantuma, kunnes rokote löytyy. Toivottavasti ei. Kyllä tässä niin kuin jossain määrin joudutaan avaamaan talouksia vähitellen joka tapauksessa, ja toivotaan sitten vaan, että tosiaan tauti ei leviä hallitsematta. Ja kyllähän tässä Kiinasta, Etelä-Koreasta on nähty hyviä esimerkkejä, myös Singaporesta siitä, että miten tätä tautia sitten voidaan hallita, kun se saadaan ensin kuriin, eli talouksia pystytään kyllä avaamaan. Q2 tuloskausi luultavasti tulee olemaan vielä rumempi kuin tämä ensimmäinen neljännes, eli siitä tulee kyllä jännittävä. Markkinat varmasti katsoo vähän pidemmälle kuin nyt nämä ihan lähineljännekset, että kyllä tässä aika paljon heikkoutta tosiaan on hinnoissa. Varanttien käytön suhteen niin ei oikein pitkällä tähtäimellä ehkä kuulu tähän meidän sijoitusneuvontaan, että se on enemmän sit siitä, että miten paljon haluaa sitä omaa salkkuaan heiluttaa omalla toiminnallaan. Et niitä, totta kai jos nyt haluaa esimerkiksi jotain myyntivarantteja ostaa ja sitten siihen käyttää rahaa, niin kyllähän ne voi olla tietysti jossain määrin ihan perusteltuja, jos tosiaan haluaa sitä omaa riskiänsä rajata. Mutta niissä täytyy nyt sitten miettiä se, tai ainakin jos niitä pitkän aikaa rullaa, niin siitä tulee kyllä sitten yllättävän kallista peliä myöskin, ja kyllähän markkinat tässä tilanteessa, niin noi kaikki varrantit yllättävän kalliiksi myöskin sitten hinnoittelee, kun markkinaheilunta on näinkin korkealla. Eli siitä suojasta saa myöskin sitten maksaa. Inflaatioennusteita kyllä tässä niin kuin aika maltillisilla tasoilla vielä mennään mun ymmärtääkseni. Yleensä inflaatio ei ole ongelma osakemarkkinoille. Osakkeet tai yhtiöiden tulokset yleensä on aika hyvin inflaatiota suojattuja, eli nehän kasvaa sitten siinä. Liikevaihto kasvaa inflaation myötä, eli siitä ei pitäisi isompaa ongelmaa osakkeelle tulla. Sitten on sellaisia kysymyksiä, joita en edes oikein ymmärrä, siis eihän reaalitaloushan, tai sanotaan, että kyllähän talous tätä viime kädessä tuloskehitystä myöskin vetää, eli jos me katsotaan vaikka yhdysvaltalaisia yhtiöitä, niin kyllähän siellä pitkän aikaa on tulosta kuitenkin tehty ja kasvavaa tulosta, et ei tässä nyt pelkästään halvan rahan tuella ole menty, mutta totta kai osakemarkkinat on noussut enemmän kuin tulokset tässä viime vuosina, ja se tietenkin on sitten osaltaan kiihdyttänyt kyllä tätä kurssilaskuakin. Sitten mä sanoisin ehkä sellaisen yleisen, että jos ei ole sijoittamiskokemusta, niin kannattaa aika usein katsoa rahastoja ennemmin kuin yksittäisiä osakkeita. Niissä kuitenkin rahastoissa yleensä riskit on huomattavasti pienemmät, kun se on se salkku selvästi hajautetumpi kuin se yksittäiset osakkeet, ja sitten siellä on kuitenkin ammattilainen, joka sitten hoitaa niitä rahoja, että jos ei itsellä sitä sijoituskokemusta ole, eikä sitä halua tälleen harrastuksenomaisesti hankkia sitten kokeilemalla, niin varallisuuden kehittymisen kannalta usein paras vaihtoehto on kuitenkin sitten hyvin hallinnoidut, hyvin hajautetut rahastot. Sitten edunvalvonnan roolista, niin en kyllä
sano, parempi etten sano mitään, koska luultavasti vastaan kuitenkin väärin, eli se kannattaa kyllä selvittää ihan sitten vaikkapa maistraatista, ja oman yhtiön osingosta en myöskään, enkä muitakaan oman yhtiön liiketoiminnasta ja muusta kommentoi sen enempää. Jos ollaan odottamassa, että USA:ssa tulee selvä lama, niin kurssit on jo laskeneet, ja sitten kysymys kuuluu ennemminkin siitä, että mitä sitten tapahtuu seuraavaksi, ja tosiaan tässä niin elvytys on kyllä aika mittavassa roolissa, ja niin kuin sanottu, niin kyllähän tässä pörssissäkin on aika kovaa kyytiä alaspäin menty. No sitten tämä myy kaikki -strategia, niin kyllähän sitä kaiken näköisiä vaihtoehtoja pystyy tietysti virittelemään, mutta sitten pitää aina miettiä se, että missä kohtaa sinne on sitten valmis palaamaan. No sanotaan näin, että tämä miinus 15 on niin kuin, sanotaan, sen verran pieni lasku vielä, että jos silloin myy, niin silloin on hyvin niin kuin vaikea tietää, että milloin se on vaan tällainen pieni tavallaan niin kuin väliaikainen lasku ja milloin se markkina sitten taas jatkaa niin kuin nousuaan, että sen tyyppisessä on hyvin sitten vaikea tehdä se päätös, että milloin taas sitten niin kuin menee taas sisään niin kuin markkinoille. Tällaiset niin kuin lyhytaikaiset pomput on hyvin niin kuin, niin yleensä hyvin niin kuin lyhyt aikaisia, että en suosittelisi niin pieniin reagoimaan. Joo, juuri näin, että kyllähän matemaattisestihan on aina mahdollista, että myy huipulla ja ostaa pohjilla, mutta käytännössä niin se toteuttaminen on ehkä vähän eri asia. Miten hurjat työttömyysprosentit USA:ssa vaikuttaa talouteen ja osakemarkkinoihin? Itse asiassa nyt näiden uusien elvytystoimien myötä, niin tämä on niin hassu tämä maailma, että nämä työttömyysluvut nyt lähikuukausina niin ei välttämättä anna ihan hirveän hyvää osviittaa oikeastaan juuri mistään. Eli sinne tulee paljon sellaisia ihmisiä, jotka normaalitilanteessa ei sinne tulisi, koska niillä on kannuste sinne tulla. Se on aika avokätinen se liittovaltion tukipaketti, ja sitä kautta niin itse asiassa jopa on sellainenkin hulluus mahdollista, enkä nyt sano, että näin varmasti käy, mutta et itse asiassa kulutuskysyntä sitten tämän epidemian toisella puolella niin onkin parempaa kuin mitä se olisi ilman näitä korkeita työttömyyslukuja. Mutta nähtäväksi jää. Siinä on myös sitten tällainen vähän perinteisempi mahdollisuus, että se johtaa pidempiaikaiseen työttömyyskierteeseen, ja se tietenkin sitten painaa tätä talouskehitystä pitkällä tähtäimellä. Tässä hirveän merkittävässä roolissa on se, että kuinka moni yhtiö sitten joutuu menemään konkurssiin tämän takia. Valuuttaunionin hajoaminen, kai se on aina mahdollista, koskaan ei pidä sanoa ei koskaan, mutta kyllä tässä nyt, jos jotain on opittu, niin se on opittu, että kyllä europäättäjät pitää huolen siitä, että tämä ei hajoa, jos vaan niin kuin mahdollisesti, tai mahdollisuudet siihen on. Premium-rahastojen hoidosta ehkä parempi vastaamaan olisi salkunhoitaja. En nyt niin kuin ihan ensi viikolla tulee kuulemma webinaari aiheesta, joten enpä sano asiasta yhtään sen enempää, koska pääsette ihan hevosen suusta tätä kuuntelemaan niin sanotusti. Miksi Euroopassa tänään laskettiin? No, oma henkilökohtainen vastaus on välillä kyllä se, että laskettiin sen takia, kun eilen noustiin. Nyt tietysti tässä on tullut näitä ikäviä uutisia Yhdysvalloista, tosi heikkoja tuloksia, jotka nyt sitten saattaa jossain määrin pitää tätä markkinaa kuitenkin vähän otteessaan, mutta en lähtisi niin kuin tällaisessa markkinassa niin ihan minä tahansa päivänä, niin se voi heilahtaa suuntaan tai toiseen se 3-4%, että en nyt lähtisi niin kuin ottamaan hirveän isoa kantaa siihen, että mitä yhtenä päivänä tapahtui. Mitkä talouden alat tulee korjaa suurimmat nousut? No, niin kuin tuossa on mainittu esimerkkinä yksi tämmöinen verkkokauppayhtiö, niin sieltähän ne tietysti hyödyt on jo kerätty tässä kohtaa, mutta kyllähän sitten pidemmällä tähtäimellä niin tosiaan internetyhtiöt on isossa roolissa tai edelleen kasvavassa roolissa. Ja lääkeyhtiöt varmasti niin kuin pidemmällä tähtäimellä myöskin.
Niin, sitten seuraava kysymys oli siitä, että sanon siinä, että tällaisessa markkinatilanteessa niin yleensä toimitaan sen niin kuin kaikkein helpoiten ymmärrettävän informaation perusteella ja jätetään pois nämä vähän niin kuin vaikeat seikat, että sitten joku kysyy, että mikä nämä niin kuin vaikeat asiat sitten on. Ja sanoisin näin, että ne on aika hyvin tällaisia ja seikkoja, mitä esimerkiksi niin kuin, sinä Antti tässä toit esille, että ei jäädä miettimään pelkästään tätä hetkeä tässä nyt, vaan katsotaan 5-6 vuotta eteenpäin, miten tästä päästään yli, miten maailmantalous ja miten sitten yhtiöiden voitot tästä eteenpäin saattaa mennä eteenpäin. Hyvä. Sitten metallien hinnoissa pientä nousua. Olisiko merkki elpymisestä tai ainakin Kiinan avautuvista tehtaista? Vastaus kyllä. Eli juuri näitä siellä varmaan tapahtuu, mutta tosiaan varsinkin länsitaloudet niin on kyllä vielä menossa ennemmin heikompaan suuntaan, erityisesti Yhdysvalloissa. Sitten öljyn hinnan, tämä mikä hintasota, näkyi kyllä, se pahensi sitä koronakriisin alun pudotusta. Ei ole pelkästään koronan syytä, mutta se oli vähän sellainen ikävä tilanne, että kun korona ensin laski öljyn hintaa, niin sitten päätettiin vielä ruveta sotimaan siinä tuotantomäärien kanssa, niin se ei kyllä parantanut sitä tilannetta. Nyt on mielenkiintoinen kysymys, onko odotettavissa, että muutkin valtiot elvyttävät osakkeiden ostamisella, indeksit tulevat tippumaan? Ei se ehkä ihan sillä tavalla toimi, että jos niitä osakkeita ostetaan, niin kyllähän se yleensä tukee markkinoita ennemmin, mutta jos tässä nyt viitataan siihen, että annetaan tällaista tavallaan ehdollista tukea, niin kyllä sitä nyt joidenkin yhtiöiden osat voi tulla, mutta en nyt sanoisi, että sillä painetaan ihan indeksitasoja alaspäin. Nyt päätetyt tukitoimet ei ole riittäviä vielä tämän niin kuin pahan taantuman estämiseksi, pankkikriisin estämiseksi ehkä, tai jopa niin kuin voisin sanoa, melkein todennäköisesti, mutta se taantuman jarruttamiseksi niin tarvitaan kyllä vielä lisää, ja niitä varmasti tulee lisää. Sitten on tästä Matsin viimeisestä kalvosta kysymys tuolla. Eli se on sitten, kun se on noussut taas 30% siitä, mistä on niin kuin itse myynyt tavallaan, niin siitä sitten ostetaan niin kuin taas kaikki takaisin. No sitten kysytään, että onko osakkeet halpoja. On nyt ihan kohtalaisen edullisia. Siis nyt pitää muistaa se, että osakkeidenhan kuuluu siis periaatteessa nousta vuositasolta tai niin kuin vuodesta toiseen. Että aina tulee tietenkin ajanjaksoja, jolloin sitten mennään alaspäin, mutta niin kuin pidemmällä tähtäimellä niin osakemarkkinoidenhan periaatteessa kuuluu nousta, jos taloudessa mennään parempaan suuntaan ja tulokset kasvaa. Eli siinä mielessä niin se, että ollaan vähän vuoden takaisin alapuolella, niin onhan sekin niin kuin jossain mielessä jo houkutteleva ostotilaisuus, mutta tottahan se on, että 20% sitten niin oli vielä parempi ostotilaisuus tai vielä houkuttelevampi ostotilaisuus. Kiinan poliittinen paine ei kyllä näy mittavana elvytyksenä. Siinä maassa ei ole ainakaan toistaiseksi näkynyt, sitä on tässä vähän ihmetelty. Jossain määrin siellä on kuitenkin sitten otettu lainaa etupainotteisesti ja tehty tällaisia hieman piiloelvytystoimia, eli jos ne sitten laskee sinne mukaan, niin sittenhän sitä elvytystä alkaa olla yllättävänkin paljon. Tämä seuraava tuloskausi, niin mä melkein sanoisin näin, että yhtiökohtaisia isoinkin pettymyksiä voi tulla, mutta vaikea sanoa, tai siis sanotaan, että markkinatasolla, niin mä epäilen kyllä, että pettymyksetkin on jo hinnoissa, ainakin aika isossa määrin. Nyt tästä omien osakkeiden ostot kiihtyy ja kupla paisuu. No joo, tietyssä määrin ehkä, mutta eihän tässä nyt edelleenkään, kun noita arvostustasoja katsoo, missä tässä on oltu, niin ei osakkeiden riskilisät esimerkiksi ole ollut mitenkään poikkeuksellisen matalia.
oikeastaan pitkään aikaan, eli en mä nyt sanoisi, että siitä on hirveän, tai pitäisi olla hirveän huolissaan tällaisesta kuplasta. Sitten jos kysytään, että miten sijoittaa 100 rahaa, niin kyllä melkein pitäisi katsoa se oma sijoitussuunnitelma ensin ja sitten sen perusteella toimia. Että tässä ei oikein niin kuin yksilöllistä neuvoa voi antaa. Talous menee kuralle, niin miten syvälle alas vielä mennään? No tuossa oli jonkunnäköistä osviittaa. Suomen osalta on ennustettu tosi rumia, jotkut puhuu jopa niin kuin 10% taantumasta tälle vuodelle tai miinusmerkkisestä talouskasvusta, mutta en mä nyt tiedä sitten pörssien osalta, niin tässä on muitakin asioita, että tavallaan jos me puhutaan siitä, kun tämä nyt toistuu tämä teema, että me ollaan huolissaan yhden vuoden kassavirrasta ja sitten ensi vuonna palattaisiin vaikkapa sille tasolle, millä meidän piti tänä vuonna olla, niin itse asiassa kovin suuri, sanotaan, että yli 5% kurssilasku ei ole sen nojalla perusteltua. Että se enemmänkin johtuu siitä, että pelätään sit sitä, että se heikkous jatkuu pidemmälle tulevaisuuteen. Rahastosäästäjän näkökulmasta niin kannattaa vaan ostaa vähitellen. Eli mikä se nyt sitten oma strategia onkaan, melkein niin kuin sanoisin jopa, että tällaisessa markkinassa niin voi olla tehokkaampaa palastella niitä kuukausiostoja pienempiin eriin, eli ostaa vaikka niin kuin neljänneksellä joka viikko siitä omasta kuukausisäästösummastaan, jos nyt haluaa oikein ruveta veivaamaan. Mutta niin sen pohjan ajoittaminen vaan on oikeasti niin kuin käytännössä lähes mahdotonta. Et siihen voi osua lähinnä tuurilla, että sitä ei kannata lähteä kyllä hirveästi ennakoimaan. Tästä kysytään, että on maaliskuussa myynyt osakkeita, niin kyllä nyt olisi ihan hyvä aika vähitellen aloittaa sit sillä sen käteisen sijoittaminen. Me on tässä koko matkan ajan neuvottu, että on, jos ei ole niin kuin välitöntä tarvetta sille rahalle, niin se on järkevää sijoitella vähitellen, koska tosiaan sitä niin kuin oman pitkän aikavälin varallisuuden kehittymistä ei kyllä kannata altistaa sille omalle arvaukselle siitä, että missä kohtaa se pohja sattuu löytymään. Moni teistä on näköjään ehtinyt lähteäkin. Rahan arvolle välttämättä ei käy mitään oleellista tässä tilanteessa. Kuinka paljon kannattaa hajauttaa ajallisesti? No, se on oikeastaan myöskin vähän kiinni siitä. Sehän on kaksipuolinen riski, että tavallaan sillä, että ei tai pitää jotain rahoja tilillä, niin ottaa riskin siitä, että se tuotto jäi saamatta. Kyllä mä niin kuin puhuisin sellaisen vähitellen sijoittamisen puolesta tässä tilanteessa. En nyt välttämättä laittaisi kaikkia kerralla, koska tosiaan aika haastavia aikoja tässä elellään. Omat sijoitukset on ihan meidän omien neuvojen mukaan oman riskiprofiilin perusteella. Korkeariskisimmät toimialat tästä näkökulmasta löytyy varmaan tuolta matkailusta ja energiasta. Sitten kysytään, että millä aikavälillä Suomen pitäisi kuroa koronan vuoksi otetut kautta otettavat lisävelat, niin varmaan pitkällä. Puhutaan vuosista, koska sitä lisävelkaa ei kannata niin kuin per heti maksaa takaisin, tai muuten se tavallaan vähän niin kuin kumoaa sen myönteisen vaikutuksen, mikä sillä sitten oli, ja varsinkin kun korot on näin matalalla, niin kyllä siinä kannattaa olla niin kuin aika varovainen sen suhteen. Täällä on ehkä sellaisia kysymyksiä, mihin on jo jossain määrin vastattu. Tässä ehkä ruvetaan menee jo niin pitkälle ja nämä tuntuu pyörimään jossain määrin niin kuin samojen asioiden ympärillä, että ehkä ei nyt sitten ruveta jokaiseen kysymykseen erikseen vastaamaan. Semmoisia, mitä tässä nyt tuli
huomioita, niin EU ja Iso-Britannian sopimusneuvottelut, kyllähän tämä jonkunnäköisen haasteen sinnekin aiheuttaa. Voi ihan hyvin olla, että tästä löydetään hyvä tekosyy sitten siirtää sitä pidemmälle tulevaisuuteen. Tuskin kukaan haluaa tässä mitään ylimääräisiä häiriöitä enää aiheuttaa. Tulostaantuma varmaan kestää tämän vuoden, on paras arvio tällä hetkellä. Ehkä näistä apupaketteihin liittyvistä riskeistä, minkä nyt tuossa bongasin, niin ei nyt ehkä merkittäviä. Että kyllähän tässä enemmänkin riski on se, että ei tehdä tarpeeksi, kun se tehdään liikaa. Eli tällaisessa tilanteessa niin jopa vaikkapa semmoinen niin kuin ihan yhteisvastuullisten velkakirjojenkin ottaminen rajatusti niin voisi olla perusteltua tämän yhteisen ongelman ratkaisemiseksi. Ja sitten ehkä tuosta rahan määrästä, niin sehän siis, se rahan määrän kasvu on välttämätön ehto sille, että inflaatiota syntyy, mutta se ei ole riittävä ehto sille, että inflaatiota syntyy. Eli se ei, yksinään se rahan painaminen niin ei kyllä saa aikaan inflaatiota, vaan se vaatii sen, että sitten kysyntä lähtee laukalle. Hyvä. Tässä varmaan aika pitkälti ainakin toivon, että pystyttiin vastaamaan näihin kysymyksiin, mitä tässä esitettiin. Kiitos mielenkiinnosta, näitä oli hurjasti. Toivottavasti tästä oli hyötyä ja ei muuta kuin oikein mukavaa kevään jatkoa sitten kaikille ja näitä varmaan erilaisia webinaareja tässä sitten tulee matkan varrella. Kiitos.